No niin, rauhallisesti vaan. Kasvu peitä, älä rintaa siihen. Erkki, pidä! Nopee! Pallo liikkeelle! Hyvä! Vielä vaan! Vielä! Mari muuriin! Tomas ja Verkku muuriin! Hei! Akseli mene maalin keskelle, hei! Romi, tässä ei nyt takaa maistaa! Romi, kun on kokku läpitty tavumina pois, eikö sä lähd sinne? Ei tehkää liikkeitä, saatte tilaa. Liikkeitä! Hei Tomas! Hakemaan lähempää! Tomas ei! Tuu enemmän esiin, et oo hyökkääjä, vaan keskikenttää keskemmälle! Keskemmälle sieltä laidasta tossa avauksista! Mistä pitää sitä palloa, niin sillä voi pelata! Pyydä! Aleksi on! Kaka kysi, tämänpä lajaa lisäämään. Taas alakerran kautta! Terkku keskemmälle! Kauanko se aittaa? Kauanko on jo aittapeli? Taistele! Hyvä! Vänki Palmaa saatut käymään! Tomas tänne ylemmäs hakee heittoa! Verkku päätyy! Päätyy piti mennä! Alas sitten! Vedä! Verkku ei nouse! Pallo kohti! Kasvu takatolpalla! Mädin! Kasvu sun on! Paikat! Älä vaan kasvu! Verkku mene siihen! Verkku älä jää siihen seisomaan, vaan mene tilanteeseen! Verkku ei! Verkku ei sinne ryttäillä! Ei pilata itseä ulos noin! Tomas keskemmältä kaverna! Aleksi mene! Verkku! Älä kävele siellä! Aihan! Mene Verkku! Tomas sulla! Eteen! Kassu, jalat käy Verkku, jalat käy Kassu! Tomas sun on! Maalin puolelta!
Töitä Tommi Ville. Eteekas! Jätä häntiin kannattaa! Kato, Leevi taas. Ootteko Mikka sammus takaisin? Kato Leevi. Pallolle! Ville! Mene! Hake Aleksi! Nopea. Rohkeeni vaan. Ville alempaa! Läppäri äis! Ville alempaa! Oota kun väsinnät on, niin se ei saa missään. Ravin! Äidin! Tommi omille! Äiti! Älä luovuta, jos ei ole omia! Katse ylös! Jäiskälä valka, läks karkaan! Ei mitään uutta vaan! Kaareli ja niin mittas, niin kuin Tino sanoi. Eevi! Vaihto! Vielä vaan pojat! Ei noita! Bravo! Koittakaa ottaa eri lase välillä! Jalat paremmin! Peruta Ville äkkiä, perustaa. Kesä! Läppäni Marko! Tuure! Ainti! Saat! Jäläks! Kolme kesi! Tyhjä! Ära anna vastausella palli Kaissu! Jan Kasper! Hei! Tuolla Ainti ära! Ja Keini, centraalinen! Olla parem rynnas! Moni jaksaa vielä! Ei! Eka syöttö helppoa! Vielä vaan pojat tsemppiä! Ei oo vielä mitään hävittyä. Takaa pois! Kaissu peaga! Pojat pallolle! Tommi, mene! Älä rattele, että tuleeko joku toinen! Koottabli! Ei varokaa, tulee pyykkää. Sinne pitää Ville mennä, hae se vielä, hae! Apretti, mene kentälle! Jokinen! Äitin! Berg! Olla Vaihto! Jää Aleksi, mene toppariksi keskelle! Kevin õiges kohas oli! Löök oli kehva!
Loppuu, hakee! Vattako pikka anna Blanka? Jevgeni! Kaaral! Mene maali kohti! Mene! Älä anna Ville! Aisti Rami! Tommi, tuu vaihtoon! Kaiso, tule aina! Pikäyksis! Suojaa! Vähän Noa! Mene! Kipus toi!